No niin, tervetuloa jälleen Massikka 61 videoiden pariin. Ja tänään meillä on vuorossa sitten toisena videona Peltola, ykkösosa varmin semmoinen 15 koodi pelistä. Ja video numero 553 ja ilmestynyt päivä 28. lokakuuta perjantaina, ainakin videontekopäivä. Nyt käyn nyt tuolla toisella, laitoin tuon kuitenkin tuon metsätien varren tuonne lataantumaan YouTubeen, niin käyn nyt sillä tavalla, että on 6% ladattu ja nyt meni Soneralta nettiyhteydet jotenkin jumiin, että ei saa tuonne YouTuben serverille oikein yhteyttä, että on tosi huono yhteys nyt, että lataa jotain kilopiteessä menee yhteys, jossa on ihan 50 kilopitin teholla, että tunti menee ladata tuossa, mutta se menee varmaan tällä vauhdilla ikuisuus. Sade ilma ulkona ja sitten kun kello on 22.30 tuossa päivä, ilta nyt vielä illalla ja sitten varmaan ruuhkaa linjoilla tämmöisenä sadeiltana, niin ruuhkaa linjoilla tässä ympäristössä, porukka on netissä tässä täällä suunnalla, kaikki netissä tähän aikaan 10:30 illalla, niin katselevat sitten siellä ympäristössä, niin nettikaistat ovat sitten tämän. Nyt ja sitten kun vielä tuo matala paine, niin tekee sen myöskin, että yhteydet ei toimi. Nyt se on 3G:ssä eikä toimi 4G:ssä ja niin poispäin. Niin ladataan kuitenkin tästä video. En tiedä, saanko tässä Steamista varmaan sen 17 peliä, pääsenkö siitä pelaamaan. Mutta voinhan mä tästä näitä, mitä mulla tässä on mahdollisuus tehdä ilman nettiyhteyksiä. Nyt siis kuvaan tästä varmin sanonut 15 koodipelistä Peltola ykkösen ja tästä se alkaa, ja en ole koskaan tätä mappia ennen pelannut, en edes katsonut mitä tää on, että tästä se alkaa sitten tämmönen, paitsi latasin kyllä tämän, sen verran olin tuossa alussa, että tämmösen näkymän olen nähnyt tästä, mutta kun latasin tänne valikkoimaani, mutta tätä pitemmän en olisi kääntynyt tälleen. Tässä on talo, niin kuin monesti on talo on saman näköinen kuin monessa muissakin Suomen mapeissa. Tämmönen pelto, yksi sinulla kun autotalli saa, jos sattuu auton omistamaan siinä, niin. No, katsellaan mitä Peltola 1 tarjoaa sitten. Täällä on Peltola 1, täällä on joku, onks tää navetta vai mikä on tää konehalli? Täällä on tämmönen, mistä ovia ei edes ole. On siellä ovet, mutta ne on nostettu tonne ylös, että niitä ei tarvitse. Oi oi, mihkäs mä menin, mä maan sisään? Niin siellä on monttu. Itse mä en nähnyt yhtään. Siinä on tommonen näkymätön ura. Siinä tosta ei huomaisi yhtään sitä, vaikka traktori ajaa sinne tipahtaa. Tää tämmönen, että se tippuuks sen alas. Tää ihmeellinen, tässä on niinku jyrkempi paikka, tästä tipahtaa tänne. Tässä on semmonen, mistä saa korjaa. Yhtään nähnyt sitä, mutta mä en oo nähdä. Siinä on semmonen. Mitäs täällä Peltola ykkösessä muuta? Tää raktori tässä ainakin on ja siellä on nääs. Otetaan raktori siitä. Raktori sitten siitä ja sitten tätä. Mitäs sen? Ai se on jo valmis kiinni. Taas vähän ilmaa sitä. No yleensähän on irti. Tässä mä olen semmoinen kiinni. Joo, se on siinä. Täällä on kylvökone. Onks tääkin kiinni? Oh, ei oo sentään siemenet koneessa. Tän on säilijät tossa. En tiedä. Sitten mikäs tää on? Tää on pyntäaurat. No tätä on ylös sekin, onks se. Se nousikkaa tonne. Nyt sitten nostetaan se kyntöpelosta ylös. Kynnöksestä ylös sitten. Tässä on tämmönen kone. Sitten meillä on puimuri. Sekin on valmiina. Ja tässä on tässäkin semmonen ratti. Ja ei pääse tasan. Niin mennään sitten tonne ulos. Tästä tänne ei kauhean iso. Kauheen iso puimuri mahdu, että tästä ei paljon isompi puimuri ovesta mahdu sisään. Siinä on tommonen pellon oja, että mitäs on, tämähän on viljapelus. Onks tää mahdu, täälläkin on numeroita kartalla, että onks tää
silleen, että onko nääkin niin omistettava noi pellot sitten vai? Nää on vähän samalla tavalla kuin tuolla. Saaks noita puiro vai pitäis noistakin omistaa näissä peltoalueet? Tää on meidän kone, tää. Oliks meillä muita koneita tässä? Toi ei nyt lata toi ollenkaan, se en tiedä mitä mun pitäis tehdä. Pitääkö mun välipäätä poikki vähäks aikaa toi yhteydet tuolta, kun ei se mitään tapahdu. Se on ihan pitkät ajat ollut tommonen. Mä panen ton yhteyden tosta vähäks aikaa poikki. Se on erästä, kun se tuu mitään. Ja kyllä se voi lataa sinne YouTubeen, se on ihan hiljaakin 3G:llä se menee. Jos kun vaihtaa sen vähän nopeammalla takaisin. Tää on vähän tämmönen. No 4G:llä se jo. Se lataa sitten mitä lataa. Tunti 6% varattuna sinne itse. Okei. Tällä tämmönen eteen. Koko yö. No se voi sitten alkaa, kun alkaa tuota, nyt takaisin vaihdan ton verkon 4G:lle. Et voi itse vaihtaa tätä. Jos se 4G:llä, mä yleensä lataan tästä 4G:llä, niin 4G:ssä se on nyt G:llä, kokeilla yhdistää sitten. Se hävisi koko yhteydet siinä, että 6% sai varattua ja sitten meni poikia. Kyllä on yhteydet huonot Soneraa nyt. En tiedä. Täällä asti meni tänään tosi hyvin kaikki ja sitten nyt meni. Ei vaan löydä verkkoa enää. En tiedä mikä on. Pitäisiköhän siihen panna tuota, antaa olla päällä 4G:llä vähän. Hitaasti se menee, mutta ei se ole niinku. Äsken meni 10 megalla ja nyt menee, nyt se siirtää 1 kilosta 12 kiloa väliin. Ei toi oikein vauhtia. 1 ja 12 kilobitin sekuntivauhti menee. Aika hidasta on siirtäminen. No on se parempi kuin mitä. Mutta että on se kyllä aika hidas siirtovauhti, se tommonen siirtovauhti on. En tiedä mistä johtuu, mutta onko se tää sää, että siellä on sateinen ilma. Tai onko se siellä sitten tuolla, kun sekin on Mäntsälän keskustassa masto, että siinä on niin paljon tähän aikaan, 22.43, niin ja viikonloppu, perjantai-ilta, niin sehän se on, kun viikonloppu tässä on ruuhka jatkuva koko yökyyden, varmaan osa nukkumaan menee sitten jo aikaisemmin tuolta Mäntsälän keskustassa kaksi, sielläkin keskustassa on sellainen yli 12 000 asukasta, niin se vaikuttaa siihen. Toivottavasti menevät nukkumaan. Kapasiteetti on ilmeisesti liian pieni siinä tuossa netti paikallisverkossa. Tai tuossa, nyt pääsenkö mä tässä puimaan, niin saaks mä puida noita peltoja? Vai onks nääkin pellot omistettava? Omistettava sitten, että näissä on sama idea kuin metsätien varrella tää peltola sitten. Onks nää pellot, onks tuolla noin paljon puita? Vähän mä tällä puimurilla, tällä pöydällä pysty puimaan näin paljon peltoja. Tämä tarvii sen isomman pöydän tähänkin. Onko tää insertti, että saaks tästä insertit saada tätä velkaa? Annas velat täyteen. Minä katselin, että olisiko jostain kauppa. Annas täyteen. Se on, vaihdetaan vähän puimuri isompaa. Joho, mistä mä tiedän, mistä tätä kaupan? Jos mulla on traktori katselemaan. Tää menee niin kauan aikaa, jos mä puimurilta kulkee vaan 2 kuukautta. Puimuri vaikka tuolla. No, tässäkin sun olkivarasto tuossa. Otan tän koneen. Mä jätän tähän nurkalle tän. Tuon vaikka tuohon. Mä lähdetään katsomaan minkälainen mappi tää on. Millästä tää pääsee pois? Jos lähtee tonne tie. Mä en tiedä yhtään tää. Varsinkaan kun tästä kartastahan ei näe mitään. Ainoa pellot 24, 29, 38, niin kuin Björholmissakin on omia, mutta voikos noita peltoja puida, jos en voihan mä ostaa, niin nyt mulla on rahaa tässä. Mennäs katsomaan löytyisikö, mistä se, missä on kauppa, mistä, mitäs tietoja pääsee pois. Ei harmaa täällä, tästä menee joku tie. Mennään tänne. En mä tiedä meneekö tästä tie, mutta tässä menee joku tie tänne mäelle. Mennään tänne mäelle. Mä lähden tänne. Toivon, että löytyisi joku isompi tie. Vau, tästä pääsee tie isommalle tielle. Tää on joku asfalttotie. Vau, tämähän on mielenkiintoista. En koskaan ollut tää peltolassa. En tiedä mitään tästä. Aha, tuntuu tämmöselle tielle. Tää jää tonne jatkuu joku tie.
Mikäs tuo rakennus on? Tuolla on iso rakennus tuolla. Tuolla on tommonen, tuolla on tommonen rakennus. Tuolla on joku... Mihätä on? Lähetään vaikka... Lähetään tästä tietä tänne päin. Tossa on pelto. Ai siellä kuuluu tuo pelto. Toi... Näyttää niinku heinäpelolla, mutta kyllä siinä joku valtavan iso pelto on. Pelto on näin pelto, siis periaatteessa. Mutta tää on niinku 41 alue. Jei. Mennäs katsotaan, mitä täällä on. Siellä on silu. Tuonne siltaa kyllä missään nähdä, että tuolla on viljaa. Ei se olekaan viljaa, se on vesistä. Mä luulen, se on viljaa. Se on tämmönen silta. Tää mielenkiintoinen silta. Tämmöstä siltaa on kyllä. Ikinä en ole tämmöstä betonisiltaa nähnyt. Tää on jännä silta. Tässä on tämmönen, mennäs vähän kauemmaksi tästä sillasta. Onpa erikoinen silta, päästään veden alueen. Tonne ei, tosta ei pääse läpi, on aika syvä, kun katsoo, ei tästä jännä, pääse veteen tälleen. Mutta kyllä se on syvä pehtä, siitä ei ole ilman siltaa, kun ei olisi päässyt. No jännä. Täällä haetaan toimintaa, mä lähdin toiseen suuntaan. Mennään katsoa, mitä täällä on. Tässä on joku, tää videomyyntipaikka. Tää on vähän niinku, missäs mä katsoin tänne. Tämähän on samanlainen kuin siellä. Mikäs se oli? Se Kuusala. Onks se Tasala? Ei muista. Tämmönen viljelmä. Viljelmä astaa. Tänne voi viedä viljelmä. Mm, Raisio. Täällä on Raisio. Mistä mä tulin tuoppeen? Mä tees tänne päin katsoin. Tämähän on mielenkiintoista. Tänne päin. Tää on viljelmä. Tuolla. Tässä on joku. Pensasena. Tää on polttoaineen, se on jotain rompaa. Se on autoraktori, nää koneet on reksvisiittaa tässä. Ja siellä on sitten Sibylla. Oi. Et saa käydä ihailemassa täällä, kun muuten... Vau, mä sanon, katsotaan, tää on joku Yondere. Tätä ei varmaan saa itselle. Yondere 7810. Sitten siinä on tommonen, jollainhan on tommonen modiraktori, 702 on joku ajoi tollas. Hanman. Tommosia autoja. Autoja, Volkswagen on toi. Joo, tuo on kaivuri. No ei vaan taida olla itselle käytettävissä olevia. Puumarketti, mikäs toi tie vie eteenpäin. Tässä on kaksi tietä tänne. Tässä on polttoaineasema, niin tärkeä merkitys. Mikäs tää tie menee? Näähän ei niinku silleen oo. Siinä on metsä, vähän arvan näköinen metsä. Tulee soratie. Toi on oralla toi viljelystie. Tulee soratie vastaan. Mä näen, että soratie. Mä näen mitään. Näin pitkä tie on. Pitkä on tie. Näähän on pitkä tie täällä. Vesistö on toinen silta. Saman vesistön yli menee toinen silta. Ei oo yhteys, se on parantunut yhtään. Toinen silta. Tästähän on sitten... Jännä. Toi ei oikein jatku toi vesistö. Tää on tommosia laikkuja. Tää on jotain kaivettu ja sitten siinä on niinku kaivettu tota... Vesistö ja sitten se vesistö ei kaiva, no ei mihkään tossa se on jännä, siinä on joku tehnyt jotain kaivutöitä ja kaivannut tämmösen sillan ja maata kaivattu tosta. No joo, mennään tänne mennään. Siinä on joku silta tehty, kans on ihan se. Mitkähän tää menee tää tie, en tiedä mitään. Yhdistyykö, että tuolla on kuivaa, se on oma kuivaa, jota ei ole vastaan. Johtaako tää tie johonkin toiselle tielle, tai siirtää ympäri ja ilman. Jännä. Tää on joku teelivuori. Ei. Jännä paikassa. Tiltola. Tää jatkuu tänne täällä. Niitä ympäristöä. Aika iso pelko. Eikö siis halua? Tähän meni se ollut. Ei se olisi puimuri jaksanut täällä ajella. Eikä kävellä. Tää on oikein paljon. Tuolla on... Jos
koska tuo kuivajattaa meidän. Se on viljaa ihan hirveästi ja tässä on viljaa. Ja... mutta tästä täytyy ostaa isompi puimuri ja tästä ei näin pysty puimaa. Pikku puimuri, tänne iäta ja Sampo, siinä jatkuu tänne. Mennään kattoo mihin toi tie vie. Menee vaan tonne metsään näyttäisi menevä. Toi menee joku pelloille tonne. Ei menennäkään sinne kattomaan. Mennään tonne taloon. Toi joku talo tuolla. Mennään sinne. Mennään tänne. Onko tää yhdistyykö tässä niinku kaksi? Toi lähtee tonne päin toi tie. En tiedä mihin. Menee joku pelloille. Joo, kyllä se on. Tuolla vaikuttaa se on meidän koti tuolla päin. Ollaan nyt täällä päin. Oikeesti me ollaan vasta siellä kohdi, missä... me ollaan vasta siellä kohdi, missä normaalissa elämässäkin oltais. Tähän voisi periaatteessa jatkua vähän kauan. En tiedä mikä kuljetus täälläkin taas on. Niin. Onkin tämmösiä, että näin niinku lopukkaa silleen, että yhtäkkiä vaan nää kiertsi tommosen hiekkatien lenkin toi. Joo, nää menee tuon kukki toiseen päähän sitä asfaltitia, että ilmeisesti. Nyt mä teen semmosen radikaalin jutun tässä kohdassa, kun me jatketaan tonne, niin me lähdetään kävelymatkalle, mennään luontoretkelle. Mä haluan tietää, mitä täällä on täällä. Reunan takana, tonne ei vitti traktoriin mennä, kun sieltä voi tulla pusautus. Mä haluan tiedä, onko mä vuorella, onko tää tasaisempi. Häh? Ei helkutti. Siis ei voi totta. Loppuuks tää pellon, kyylletty pelto tohon, vai jatkuuks tää? Ei, kyllä tää loppuu tähän. Tähän se loppuu. Ei oltu ainakaan vuorella. Täällä näyttäisi tasas. Ollaanko me niinku tasos? Mä haluan tietää. Nyt mennään juoksu jalkaa tonne reunaan. On tää aika pitkä matka. No vaakasuora, se ei tarvitse varmaan juosta niin pitkälle. On tää kyllä aika. Jos me ei me jaksa juosta toinen noin kaukana toi reuna. En mä tarvitse juosta. Mistä tuli? Se onkin tää näyttäisi olevan, tää ei ole jyrkänteen päällä, vaan tää on niinku aika paljon tässä tasossa. Tää alue. Tässä olisi aika hyvää heinää. Voisi varmaan tätä kanervikkoa kylvää. Tai tähän voisi kylvää metsän, istuttaisi metsän taimia. Tähän voi tähän kanervikkoon istuttaakin puita. Tähän mielenkiintoista. Sitten kummon istutuskoneella. Semmoinen traktori tuo. Aika hyvin sen tää tulin tänne. Joo, vaikka onhan tää normialuekin aika iso jo, että jos se tuonne astikin jatkuu, niin vau, wow. Noi. Jaa, siellä oli semmonen alue. Se nyt sitten onkin se. Siellä normialueelle varmaan pystyy puita istuttaa. Siis jos omistaa, niin nyt ei ole. Mikäs toi härvelikone? Tai tuolla. Tuolla joku juttu toiminta. Peltoja on niin paljon kuin noin viljat, siis pitäisikö noin kaikki puira? Ei taida ihan Samporoselle, vin C6:lle onnistua. Joo, ei tosta tullut mitään, jos muuttuu. Tarra laittaa ton pois tonne. Mikäs täällä? Kenttäsirkkeli, jos täällä on. En ole tommostakin kyllä koskaan ennen nähnyt, jos ton kenttäsirkkeli. Ei voi olla totta. No kenttäsirkkeli. Oh. Häh? En oo koskaan nähnyt oikeesti kenttäsirkkeliä. Toimiks toi?
tää rekvisiitto vai toimiiks täältä oikeesti? Onks tää niinku ihan oikeesti toiminnassa oleva? Mä käännä. En oo kyllä tommoset nähny ennen mistä. Menees jos tohon laittaa puu, niin saaks siitä rahaa. Kuuluuks tuota? Kyllä se toimii. No niin hiljainen vaatus äsken oli, että... Kyllä se taitaa se saha toimia. Sitten tommonen hurina kuuluu. Taitaa toimia. Mites täällä? Täällä on tota hakevoimalaitos ja tota... Tommonen. Ehkä tuo toimii. Tuohon laittaa tota puu, niin se nappaa siitä antaa rahaa. On se mahdollista. Toimii. Mitäs muuta täällä on? Ei sit kaupan pihaa mä en oo vielä löytänyt, mistä mä pyydän ostaa niitä koneita. Joo, mä tarvitsen tota... Tää on kyllä vähän huono homma tää yhteydet. 6% on ladattu ja siinä se on. Ei yhtään edistynyt lataus. Täällä on ihan pysähtynyt, nää on nollas ihan. Ei tää mene mitään, ei yhtään eteenpäin nyt tää homma. Mä paljon katki tän homma. En tiedä mikä on. Mikä on nyt kun varattu 0% latauksen tila ja ei vaan lataannu. Ei vaan lataannu, ei. Pitäisikö ottaa tuo tikku vähäksi aikaa pois tosta ja laittaa uudelleen. Ottaa koko tikku tosta pois tosta päästä ja katkaista tää tikku. Nyt se hävisi yhteydet. Laite ei ole löytynyt. Kokeile suurelle tota. Annaa suurelle se siihen. Antaako se siitä uudelleen, jos mä laitan uudelleen sen laitteen siihen, niin... Löytääkö se laitteen uudelleen? Mitä tää tekee? Laitetta ei löytynyt. Laitetaan mä ton kellon käyntiin tässä kuvauksessa. Avaitaan laite. Pannaan taas uudelleen, saa pinni siihen. Tää menee toisella tonne Semptroni, ette nää pinniä. Ette nää, kun on eri kone. Ihan eri kone, missä te hopsi jakaa tässä koneessa. Joo, kokeillaan tämmöstä uutta, että se vaikka... Nyt se täytyy johonkin. Se tuli tuon keski. Nyt se on aika tuohon kohtaan. Yhdistetään se uudelleen tähän. Auttokohan se mitään. Tullu mitään kunnossa. Nappais nyt vaan kiinni se kunnolla tässä ratama. Ei oo mitään yhteystä. Oh, mitähän se tekisi? En tiedä. Ei se vaan ota. En tiedä mikä on. Vaan se Sonera on joku huoltokatkos. Kokeillaan suikseen tota. Niin tohon, saako siihen muuta? Saahan siihen toisenkin. Ihan neriutumalla, että nyt sä käyn katsomassa. Onko siellä Sonera mikään huoltokatkos? Huoltotöitä. Mistä taas huvikseen tästä? Sulla on tosiaan läpällä vaan. Ilta-Sanomien sivuus, katsotaan, meneekö läpi, mitä tapahtuu.
No joo, tuli hyvin niitä sanoja. Ei tiedä, mä siltä saamme sieltä pois. Sitten katsotaan tosta noin, niin tosta noin. No en tiedä, kyllä se ainakin se toimi. Siltä sanoi sivut toimi tolleen. Toimi ihan hyvin. Ei ollut mitään ongelmia vakaa hitoa. Olisiko se ongelma tuolla YouTuben puolella? Me lataantui heti hetkessä Ilta-Sanomien sivut, ettei tää nettiyhteydessä välttämättä joudukaan. Se ehkä joutuu ongelmankin siellä YouTubessa. Koska siitä oli kokeilais jotain muuta. Kokeilais tosta lataa vaikka Iltalehden sivut, mitä siinä tapahtuu. Sekin tulee sekunnissa. Tuli sivut tuli sekunnissa. Ei oo mitään ongelmia nyt nettiyhteydessä, kun lataa. Se on vaan tossa. Näähän lataantu heti. Ei mitään ongelmia. Ja sitten tää ei lataantu. En tiedä. Mennään suurelle to. Hei, ollut 2,7 megaa meni Ilta-Sanomien Iltalehden sivut lataantu. Mutta tää ei vaan lata tonne YouTubeen video. En tiedä mitä pitäisi tehdä. Pitäisikö se panna poikki, se pitää lataa uudelleen, tää pitää aloittaa alusta se video lataaminen, vai mitä sitten tehdä? Juu, kai se ei voi luokasta. Ehkä mun pantava alusta, se mitä järkeä lataa sitä, jos ei se toimi. Esimerkiksi 6% mennyt ja tässä monta tuntia menee turhaan. Meidän tosta takaisinpäin. Poistu täältä sivulta. Joo, poistutaan siitä. Mennään takaisin siihen. Videoiden hallintaohjelma pitää mennä. Siinä on mitä ongelmaa päästä takaisin. Joo, tuolla luonnos julkaisen muokkaa. Mielestä on saa poistaa. Poista. Luonnos joka muuttaa. Ladattu 5% noin tunti jäljellä. Ladattu 5%. Mitä hän teki sinne? Pannaan siihen, että poista. Poista se. Kyllä poistetaan video. No joo, se poistettiin siitä. Ei, lataa uudelleen se video myöhemmin tosta sitten. Mä niin panen tän YouTuben tästä vähäksi aikaa pois. Ja ei sen lataus onnistunut, niin mä otan sen pois. Sitten lataan sen myöhemmin sen videon. Sitten mä saan tämän toisen videon valmiiksi. Kirjaudun ulos YouTubesta sitten. Ei ole mitään ongelmia enää. Kyllä se oli siellä YouTubessa se ongelma. Siellä on niin ruuhka tällä hetkellä, tähän aikaan vielä päivästä. Kello on 11 Suomessa ja itse Keski-Euroopassa. Tää on niinku yleensä yöllä puolen yön jälkeen on paras aika. Tää illa, tuon viikonloppu, perjantai-ilta vielä. Joo, mä laitan ton pois ja katkaisen koko yhteyden ja suljen vähäksi aikaa tän koko tän Semptron tietokoneen tosta suljen kokonaan ja jatketaan tän toisen pelin. Ai. Laitan Semptroni pois ja mä laitan YouTubeen ton metsätien varrella myöhemmin tässä sitten. Paljonko se tässä on muuten kello mennyt tässä pelissä? Tässähän on 29 minuuttia. Mä oon muistanut kelloa laittaa ollenkaan päälle. Mä oon 29 minuuttia mennyt. Mä oon muistanut kelloa. Mä laitan tähän tunnin sitten. Tähän se on tunti 29 minuuttia. Sehän menee hyvin. Mä oon tunti vielä videoaikaa tässä. Tässä kuvata. Mä laitan sitten myöhemmin uudelleen ton. Toi se kerran toimi, niin en mä usko, että se YouTubesta aika välttämättä, mutta kyllä se voi johtua siepäin olla ruuhkaa sitten, että siellä on latausajat tälle iltaselle, niin tähän aikaan iltaan yleensä tää on ne pahin niinku kuin ruuhkasin aika. Ei mä kärrystytän, painan eetä. No, jatketaan tätä peliä sitten tässä tuntia. Sitten mä
teen, olisin saanut samaan aikaan ladattua 6% ja saan ladattua ja sitten meni yhteydet poikki, niin mitähän tää päitän on? Voi polttaa, mä haluaisin kaupan löytää. Mä en vieläkään löytänyt semmoista kauppaa, mihin mä tavarat myisin. Mikäs tie tää menee? Tämähän on joku kivitie, kalliotie tänne mäelle. Tästä, täällähän joku myymälä, onks täällä myymälä? Täälläkö on myymälä? Joo, täällähän on myymälä. Täytyy jättää raktori tänne ja sitten me tulemme kohta kuimurin kanssa tänne. Kuimurilla tänne. Täällähän Akrimarktin myymälä. Kyllä kauaksi kei, sä olet kesti. Tää myymäläs mitään, mä en saa siitä talon takana. Ei oo. Ei oo mitään, mistä sais voittoa tästä ostaa. Ei ollut voittopaikkaa. Tänne vähän hiljaisemmalle tuolta. Ei ollut voittopaikkaa, missä olisin saanut voittoa. No se on sama, vaikka mä myisin sen puimurin sitten siellä kotonakin pois, kun ei täältä kerran mitään voittoa ollut. Mä laitan tähän heinikolle. Täältä saa vaan ostaa, täältä ei saa myydä. Joo, missä se puimuri oli? Tässä. Mä voin myydä tän puimurin varmaan tässä, koska ei sitä kerran mitään voittoa siellä saa. Niin se on sama, vaikka mä myin kotona näitä puimureita. Mitäs muuta on täällä? Pannaan puimuri kaupaksi, niin on niin paljon tota... Pannaan puimuri myyrää pois. Sitten me myydään se pöytä pois. Sitten me myydään toi peräkärry pois, koska me ei tuolla perä tuolla äästetä. Ääs myydään pois. Sitten myydään sen kyntöt, on myydään tuo kylvökone pois. Mitäs tuo kyntäuran kanssa tehdään? Tuo onkin niin kapea kyntäura. Me varmaan kyntäuraa. Me ostetaan sitten vihreä kyntäura. Raktoreita me ei kai myydä pois. Me pidetään ne ja nää. Nää me pidetään ainakin nyt. Vai tuon 160 hepaa raktoria, en sitä myydä pois. Jos se olisi ollut se pikkuraktori, 75 heppaa, ne voisi semmoinen harkitakin. Joo, noin kolme raktoria me pidetään. Sehän on selväsi. Nyt meillä on tämän verran rahaa. Mitäs me ostettais? Ei oikein pysty tuota ostamaan sitä... Akrosi. Ei Akrosiikaan rahat riitä. Akros. Ei Akros. Mikä? Joku iso puimuri. Ei rahat riitä siis joku. Mikä niin kai? Paljon rahaa on 208 000, niin... Ei oikein raha riitä. Pitäisikö me alkaa peräkärrystä? Ostaa vähän isompi peräkärry. Otetaan me 35 tonnin peräkärry, kuitenkin tämmönen 32 tonninen. Tää olisi aika ihan hyvä kärry kuitenkin, peräkärry. Hiljaa mahtuisi vähän enemmän. Otetaan tää peräkärryksemme. Mä tarvii olla kuitenkin peräkärry. Mä oon raktorikin siellä sopivasti, voin ottaa siihen peräkärry. Kylvökone. Viljaa on kyllä aika paljon puitavaksi, että en siis puisi viljat ja sitten vasta miettii niin rahoa kylvökoneen. Joo, mikähän puimuri otetaan? Saatas 5,90. Paljonko se Akros maksaa? Mulla toi saatas 150 000 olisi sen hinta. Tote ei saada. Paitsi myös toisen raktorin pois. Paljon... 189 000. Ei siitä paljon jää enää sitten jäljelle tommosenkin ostas. En mä tiedä. Taisinko mun Se on niin pieni toki, että kyllä mä melkein joudun glaasin nyt ostamaan. Tässä kuitenkin, tämä modimappi, niin se on modipuimurikin. Kyllä se laasi olisi niin kuin varmaan se laasin Lexion 460 olisi. Jos ei tuot 550 malli ostas. Ei se nyt sen isompi se säiliö kyllä. Siinä on samanlainen säiliö, mutta vaikka siinä lukee, niin se ei vielä. Sitten olisi tietysti se Yondeere. Noita ei pysty enää ostamaan. Yondeere. Yondikan puimuri. Tommonen 660 malli. Tämmönen. Tääkö 9 onko tässä käytään kokoinen? Yondikalla ja sitten. Se olisi se toinen vaihtoehto. Olisiko Yondeeren puimuri parempi?
156 000, se on kyllä aika paljon. Mulla tarvii niin paljon kaikenlaisia, että kaikkia mulla on varaa ostaa näitä. Tarvii kylväkoneenkin jossain vaiheessa. No, kyllä mä melkein otan 460, kun olisi tuota tietysti totta, mä en osta 600, sen tää taivaaseen, niin kuin sanottu. Tää voisi olla kyllä tää 550, olisi tää kiinni. No itsehän mä paljon niistä niiten kuitenkin. Tääkin tärisee kyllä sille. Se on 30 heppaa tehokkaampi. No mä otan tän pitkästä aikaa välillä tämmösen puimurin. Tämmösen. Minkälainen, mun jäi vielä 100, niin mun vielä 105 tonnia. Mulla ei oo sit kylvokonetta vielä. Mun parempi ostaa se. Ja nyt jos mä pöydän. Ostaskohan siihen nyt. Tää maksaa aika paljon toi pöytä. Onhan se iso puimuri, että ostaskohan siihen nyt kuitenkin täysleveen semmosen tämmösen pöydän. Otetaanko me punainen? Mikäs me ostettiin siis? Me ostettiin noin glaasi. Ottaisiko välillä kasen tämmösen punaisen? Tässäkin on pyörät alla. Tämä on myös ollut tämän punaisen väliin, ettei aina tuosta laatu jollasta. Ottaisikin tämmösen punaisen. Aksel, joo, mä ostankin tämmösen punaisen vaihteluksi. 26 tonneja jää rahaa. Ei pysty muuten... En pysty enää kylvät, näytyy kattoo sitten, mitä saa viljasta rahaa. No joo, siinähän se meni. Sinne meni rahat. Täytyy tallentaa tää. Oliko se 5-kertaisen taas, niin ihan aina on. Pannaan se 5 kertaa, niin sit tallennus. Ei tullut sitten lataus, 6% se ei ole ensimmäinen kerta. Mutta jos se sitten myöhemmin. Täällä on niin me ollaan kotipihaa nyt. Me ollaan siellä pelloa, ne tuli. Meillä on peräkäytään mukana. Joo, meillä on peräkäytään mukana. Tää on hyvä. Meillä on peräkäyty. Tää on hyvä. Eikä me oikeastaan tarvitse kotiin lähteä. Me voitais katsoa, jos täällä on jo matkaa joku peltoja. Haluttais vaikka puinit sieltä. Tää on hyvä. Tää on hyvä homma tää. Saadaan noin vähän matkaa tätä. Tässä on hyvä kallio. Otetaan nää puimuri. Täällä me aletaan. Pannaan siihen äksä jo valmiiksi. Luukku auki sieltä, ettei unohdeta. Tämmösel. Teksi on 550 malli. Tää on vähän tämmönen. Tää on semmonen, jossa joutuu painaa N-kirjaan, että saa sen syötön. Ei, miten se nyt menee tolleen? Menee niin vauhdikkaasti tää, että jarrut ei oikein toimi. Jarrusi. Niin, nythän se on siellä perästä. Nyt on vähän punainen väli, kasen tommonen pöytä. Aika herkkä tää lähtenä. Joo, pannaas noin, niin se nyt lähetään etsiä peltoa. Mitä puiraa. Täältä näin, tällä mennään siis. Nyt meillä on kunnon vehkeet. Päästään tästä tekemään. Kyllä nää videot joskus tulee YouTube. Tiedä sitten, miten saan, jos se johtuu sieltä YouTubesta se lataantuminen sitten, niin täytyy sitten mä menen sitten laittamaan sinne en tiedä, mistä johtuu. Mennään sitten vaikka en tiedä, missä YouTuben serverikään on, että vasta ulkomailla varmaan. Että voi olla niin monta matkaa linkkiä maailmalla. Että jos sä et huolta työ, jos sä matkan varrella, tässä eikö tälle pellolle mistä? Tule pellolle siis. Mennään katsoa, mistä löydetään pellolle. Tai sitten jos ostaan tuolle pellolle. Onko se totta? Tuolta kotolta. Täällä olisi Vilja, tossahan on joku liittymä. Tää on kyllä eri pelto. Tää on ihan sama haase. Tässähän on joku liittymä. Mennään sinne. Millä sitten saa sinne puimurin sitten? En tiedä. Nyt
tonne. Mä ajan vähän eteenpäin. Tonne mennään siihen puimaan. Mä haen sen puimurin nyt seuraavaksi. Tää saa olla tässä tiellä olla tässä. No niin, missä se puimuri on? Niin, mennään sitten puimaan. Puimaa. Tää on myös Vivian-myymälän lähellä. Niin, aika mustat savut tulee. Tää nyt ei muuhun varaa ollu. Tii tämmönen. Tämmönen jaksana sit 460 ajalla sen kanssa. Ja se Lexio 550 malli. Missä se traktori on tuolla ajossa. Kaukana. Tää kulkee aika kovaa. 3-4. Hyvä pättää vähän sen. Joo. Tää voi olla, että täällä ei onnistu itse se omistaa peltoja. Vai tää siinä samalla tavalla. Täytyy omistaa pellot. Onko toi 41 pellon sisällä toi ollut tuo? Tää vaikuttais. Toi vilja. Se on keskellä joku kone. Vielä näen noita peltoja, jos vetää vaan kyntäuraa, semmoiset reuut siinä. Mitäs päin tää pöytä menee? Menee tonne päin, meidän täytyy mennä tota reunaa. Joo, siitä vannaa se. No niin, se on siinä. Se on siinä sitten. Noin. Tää ottaa tonne kyytiin tosta. Näin, tämmö tavalla. Noin, nappasi sen siitä. GX ja toi pois ja sitten vielä G ja takaisin tonne ja meillä on pöytä kiinni ja sitten meillä on toi. Tää on jossain metsikössä, että tämähän on hyvä, mutta meillä on. Joo, tää toimii tässä. Tää on omistus. Nähdään sitten toimiiko se, kun mennään 41 pelolle. Puiminen kai onnistuu, kylväminen ei onnistu. No niin, laitetaan se siitä. Vähän isompi puiminen. Taas täyttää oljet. No on olla. Jos eläimiä pitää, niin saadaan sit oljetkin tulla. Sittenhän on okei. On meillä peltoja varmaan tuo niin paljon muuaa sitten kylvettävä. Sitten tätä. Ai, kun on mukava puida tämmöseen isoon pöydään. Täytyy koko elämää tää kuluttaa tää aikaa tässä pelkästään. Tässä vaikka tässä nyt tuli vähän kaikenlaista ylimääräistä. Me täytyy katsoa sitten, että kuinka me omistetaan nää pellot. Meneekö se automaatio vai joudutaanko me ostamaan nää pellot? Onko meidän rahaa ostaa niitä peltoja? Puidaan ne mitä pystytään ja se mitä ei pysty, niin se jätetään puimatta. Puidaan sitten pystytään. On hyvä saada tuonne leveet. Aika syvä on täälläkin tää oja. On vähän niinku korpelas. Ei ole niin jyrkkä reuna, niin kyllä tää on vähän tasaisen, mutta ei tuolta ylös pääse. Sinne puimurin pudottaa. Se on siellä. Aika näyttävä on kyllä puida tämmösen puimurin. Niin kuin näette, niin tässä käy tää pöytä, mutta ei se ole tällaisessa asennusmaa. Se on niinku siellä alempana. Se ei ollut ihan kyllä tolleen. Ihan tota alhainen. Miten sitä voisi olla? Noin, se otti hyvin siitä. Tänne on helppo tullakin, kun tänne
leveä tää käytännössä ja traktori. Aika hyvä hommaa tää on. Mä automatisoida kivoitais tää tietysti, mutta tässä uskataanko tähän, jos on tuolla ojassa. Aika nopea puida nää leveä pöydää. Mukava puida sitten, ei tarvitse koko päivää me. Toinen video, onko tuo samaa videoa vai onko se eri video? Noi, se meni. Sinne pääsee jostain muuta kautta. Tuo toista kautta menee tie sinne. No ei se mitään, mä ajattelen tästä, mistä tää pääsee. Sieltä. Sanoinko viljamyynti on lähellä? Saadaan rahat. Ensiksi puidaan kaikki pellot täältä pois ja niin meillä on tunti aikaa. Meillä on 43 minuuttia aikaa. Sitten sen jälkeen vasta niin aletaan tota. Se on ihan hyvä juu toisaalta, niin että laittaa, mä poistin sen tuolta latauksen, niin kun ajattelin, että kello on nyt tota, mitä se on, niin mä sitten puolen yön jälkeen menen takaisin lataamaan sitä. Sitten on yö ja suurin osa on nukkumassa sitten, että Keski-Euroopassakin nuoret on, ja aikuiset on menee nukkumaan, ja sitten lataus siirtyy nopeammin. Perjantai-illat on melkein vaikeimmat sitten latavoin. Se johtuu ihan Suomesta kiitoi juttu, että tähän aikaan Soneran verkot on kuormitettuina. Niin silleen, niin se on paikallinenkin voi olla, että se on vähempänä se ongelma. Ylikuormitus sillä hetkellä, että vaikka ihan sitä YouTube-verkot on ylikuormitettu. Niin kaikki latailee videoita nyt sinne. Viikon loppu, niin se on. Kaikenlaisia videoita. Meni poikki. 6% latasista meni poikki. Mä ajattelin, että poistan sen koko. Ei kannattanut jatkaa. Ei kannattanut lataa. Tää pelto, tämähän on mahdollisuus näemme automatisoida. Mä laitan tosta koolla sen menemään. Niin se menee automaatilla, kun se ei kannata oikeastaan, hakeeko se sen pohjoisen. Kyllä se voi hakea sen pohjois-eteläsuunnan, näyttäisi, että se pohjois-eteläsuunnassa menee. Mä ajan nyt tälleeseen ja sitten mä voin tuolla päässä laittaa uudelleen sen menemään sitten kohdalle. Aika automaatilla, niin mä täytyy niin painaa tuota nappulaa koko ajan eteenpäin, niin se, niin se puit on automaatilla. Hyötään aika paljon mahtuu, 6 tonnia tulee kohta täyteen. Ei se tosta aika hyvin menee. Mä voisin ottaa sen tosta pois sitten, tosta automaattisesti, että se pois tuolla päässä. Ja jos me oltiin vahingossa, voitettiin ensin, ei se olisi mahtunut kääntymään, koska toi ei ole tota kahden levyinen. Vaikka tosta. Vähän tärisee tää pyörä. Teille en ainakaan taivaa se. Mikä valo tuo palaa? Noin keltainen. En mä tiedä mikä valo. Ei siinä mitään valoa nyt. Tänne kun vetää pitemmälle, se on aika vilkkuu tommonen. Keltainen valo. Ihme. Onko se tää toiseen paljon kanssa? Ei. Jos joku tarta. Tänne on. Tänne tonne. Vetää sitä nyt tosta. Tää vähän aseteltavasti tohon, että se menee pohjalle. Pieni vaiva nähdään sitä automaatiikassa tässä. Ei vähän nopee tota. Mä siitä kohdin, jos se siitä hakee sen kohdan. Kyllä se näyttää automaatin hakee ton ilmansuunnan tässä pelissä. Ei se kaikissa aina. Se on tuo meidän kotitalo tossa. Ai juu, kun me ollaan näin lähellä kotia. Tänne ei vaan pääse tosta, että sä tie menee tuolla kautta pääsee tähän pellolle. Ei me päästä, tossahan on meidän kotitalo.
vielä, jos olisi vaikka juosta kotiin tästä. Me voit lähteä tästä pois, vai on ihan totaasti. Mä voin jättää sen puimurin siihen ja tuli nälkä, täytyy lähteä kotiin. Tää on niin leveet, niin kyllä se siellä kääntää nyt, se on niin leveet sinne. Bam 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 bam, menin kotona käymään. Tämä onkin minun kotitalo. No niin, vähän nyt on otettu eväät mukaan. Tämähän on mielenkiintoista, teillähän on kotitaloni. Nyt se puimuri kääntyy siellä. Katsotaas, puimuri kääntyy. Ei, me mikään putosin täällä. Tämähän on tota leveämpi kuin mä. Tämähän on melkein ojaa puto. Hyvä kun tyyn tänne. Ei ollutkaan niin leveäksi puito. Ei se ollutkaan niin leveä. No se saa mennä siinä. Mä otan tän peräkärraktorin tästä ja pakitan sen tonne sitten. Tiellä sen aikaa. Tää on hyvä kun mä saan automatisoitu eikä se. Menee paljon paremmin tuota. Mä saan sen paljon paremmin. Siitä ei jää sitten mitään vahingossa. Niin, mä laitan itsessä, niin se menee varmasti suoraan. Eikä siihen jää mitään ylimääräistä. No niin, tosta kun mä laitan sen, niin se menee ihan... Ei jää mitään semmosia tupsuja pellolle. Se on vaan väärin päiten toi torvi tossa. Pitää tarttua toista reunaa menemään, niin se olisi ollut oikein päin. Se on näin päin, niin sille voisi pitää tuota vähän väärää puolella, voisi pitää tonne päin mennä. Ei voi mitään. Noin paljon yli se menee, aika hyvinhän se menee, että jos on noin paljon yli menee, 5% ne mahtuu. Ei taida ihan loppuun asti, mä en tiedä. Se menee loppuun asti. Oi, meni loppuun asti. Aika hyvin meni tästä. Pääsen tästä kääntymään tänne sitten, niin tänne. Saattaa tästä sen viljan tonne. Tämähän on tää taas tämmönen ännä. Toisaalta se on hyvä, niin emme vahingossa. Tohon vedän sen tohon, niin se N-kirjaimen se laittaa automaattisesti sinne. Ei tarvitse meikäläisen sitten laitella sitä. No niin, tähän menee hyvin tää puu, niin me täytyy katsoa sitä, milloin me päästään tuohon viereiseen peltoon. Ai, kuka se oli hyvä ostos tää, että ostin tämmösen puimuri heti alkuun. Kaikki rahat, mitä sai olla niin laillisesti velanotolla. Ilman, että mitään rahakoodeja, niin lailliseen velanotolla. En kyllä aio maksaa nyt takaisin mitään velkoja. En maksa niitä velkoja takaisin. Ei ole mitään järkeä. Siinä rahaa meni paljon siihen, jos velat maksaa takaisin. Täällä on velat siellä, ei mitään haittaa. Velat siellä on. Ei ole tarkoitus maksaa velkoja pois. Saa kaikki tuotot itse. Mennään sitä mennä eteenpäin. Tuossa noin toipannaa pois tuolta. Se on hyvä, että oikeastaan se olki saa tulla, niin me päästään lehmille, jos tää saa lehmiä. Onko tää lehmiä? Saa se näistä, jos ei oo. Oliko tää lehmiä? Mä en tiedä, onko tää lehmiä tää. En mä kyllä nähnyt missään, oliks jossain navetta. Mitä on lehmiä? Onko tää lehmiä? En mä tiedä, jos on lehmiä.
vaan täydellis lihmiä. Mitä on navettaa? Onks tää navettaa? Voihan olla, että tää saakkaa tää peltoa sitä lehmiä. En mä kyl näe missään navettaa. Mis ei tää oo? En tiiä. En tiiä, onks tuo navettaa. Mä en oo tullut oikein, tossa on niinku konehallia ja... Onks tää navettaa edes? Olis tossa navettamassa. Mä oon tossa toi toinen, mutta ei tää oo laitumia. Laitumia, ei oo lehmälaidut. Anno vähän yli tonne, ettei me tonne viljapeltoon. Ei me kauaa on mennyt tässä puimisessakaan tämän pelohkoon, että ihan kohtuullisesti meillä on 35 minuuttia vielä tätä videoaikaa ja tässä ja ihan kohtuullisesti menee sitten, että toivottavasti saadaan näin YouTubeen laitettua, niin että tiedä, jos se on ongelmia nettiyhteyksissä aina, niin eihän sille voi sitten mitään, että saattaa sitten viipyä vaikka huomiseen asti nämä laittamiset, että ette saa sitten nähdä tänään. Olisi voinut metsätien varrella vielä tämän päivän aikana olisi tavoite ollut saada se sinne, mutta ei se nyt sitten tullut. Katsotaan nyt sitten, että jos huomisen aikana saadaan näitä, niin tehdään sitten niin. Mä voin mennä tuota Coltress-valleuta kuvaamaan tuonne Steamille, jossa Steamin yhteys toimii sitten kuitenkin täällä toiseen koneen. Kokeillaan sitä kuvata sitten. Jos se onnistuu sen, niin kuvataan sitten, laitetaan näin YouTubeen sitten, kun ne sitten joskus, sitten joskus, kun ne niitten aika on sitten, saadaan sitten. Aikanaan. Pitäisikö täällä olla kaksi peräkärryä, että olisi toiselle viljalajille toinen? Pystyisiköhän tuolla pöydällä pitää pöytä päällä ajamaan tuon? No jos otetaan olla tuolla joku pelto. Oliks toi valmis? Eikö se ei ollut, se oli oralla. Muistaakseni. Kannan sit iillä kattoo. Onko tässä näkeekö tässä niinku... Onks meitä tän mukaan? On tää milkin hinnat, mut että... Oot sippiä, mulla on näitä... Ei mulla tuu limeä varmaan täältä voi. Viattia. Tosta. Hitsit. Tää on se vihreä alue, koska se on tää alue, kartta-alue tässä. Peltolas. Tuo sinistä on tuolla. Mitäs viljoa tää sitten on niinku? Tuo vehnää on tossa. Vehnäpelto. Se on sinisellä tossa. Ei oo ihan koko kartta. Mun tää on aika iso kai alue. Täällä tossa on vehnää tuolla touvara, se on joku vehnäpelto. Mitähän me ollaan puitu? Ohraa. Tuolla on ohrapeltoja, tuolla on vehnää ja tuolla on ohraa. Toi on niinku sinisellä. Toi yks pelto tossa. Mä en niinku yhtään tiedä missä päin mä olen. Ai niin, mutta tähän mä tosta kartasta. Mä oon jossain etelässä. Etelässä. Mä oon täällä etelässä. Etelässä olin täällä jossain päin. Niin tossa on toi vehnäpelto. Juu, toi toinen vehnäpelto on tossa. Onko se tie tässä? Se iso tie. Eiku tää, kun tässähän menee joku tie. Onko se oja? Se on joki. Se on se joki, kato. Tässä menee tie ympäri. Joo. Ja tossa on toi on sininen. Ja tässä on se kauppa. Joo, ja tässä menee ympäri tiet tonne ja tonne. Ja tossa on kauppa. Mikä toi oli? Ja toisessa suunnassa me ollaan tää ohra puitu.
ja tuolla olisi jotain ohrapeltoja, jossa on viljaa. Toi on vielä, noi vehnäpellot on keltaisella. No tuo kaupan totta olisi mennä tonne päiteen ja jostain tuot mennä tonne. Tos meneekö tos tie tänne? En tiedä meneekö tos tie tänne vai pitäisi tää kautta mennä sinne. Joo, en tiedä. Täytyisiköhän se laittaa mites puolella tää on tää? Kaupalla ovet. Se on noin päitis. Mies päin mä kääntä tää toi. Asettelemaan tää homma. Lähtee. Pannaas tohon. Tähän. No niin, pannaas noin tonne. Auki. Pannaas se alaspäin ja kuula irti. Moi ja sitten me luukut auki niin ja noin sitten se ja siit jarrutetaan vaikka puutos sinne ojaa taas. Suolat jarruttais tässä koneella. Tää menee niin herkästi. Mä voin mennä kuvaamaan myöskin sen Steamiin sen ne videot, jos ei se kerran toimi, niin mä lataan näin YouTubeen sitten kun nää toimii. Kaikki. Pitäis mun tänne päin lähteä? Joo, kyllä mä tänne päin pitää lähteä. Lähetään seuraava pelolla sitten. Uimaa seuraava pelto. Toi on vehnää tässä vieressä. Mutta se on toinen ohrapelto. Mä nyt mennä kotitien läpi kuitenkin. Mä toisaan hoidan. Se vehnänkin puhuta, jos mä menen hakee Mähän voin hakee kauan Vilja myymälässä käydä myymässä nää pois. Mennään sit tosta. Pääsee, kun kuimuri koivu ottaa kiinni. No menee tonne. En mä pääse sieltä pois, jos se on navetan nurkalla. On pakko mennä sinne. Töitä. Mutta toi, mä pystytään tossakin sitten. Onks tää tässä tasane? Onhan tää tasane. No pääsehän tähän. Tähän näin. Tässä hyvä paikka. Kela. Mahtuuko se tosta menemään? Tää mahtuu ainakin. Mä näen mitään. Tästä kautta. Ai saapetti. Ei. Just ehdin nappaamaan, ettei olisi törmännyt joku vienyt sitä. Se. Pienestä oli kiinni. Eks? Niin. Mikä se oli? Geela. Mennään sitten kokeilemaan. Se on tuo koivu jopa aika pahasti edes. Vai mitä? Pystyinkö mä menee tosta? Ei tää mahdu tästä koivuun edes. No ei voi mitään sitten. Se täytyy ajaa se tohon. No joo, mä oon tästä sitten. Se on sitten semmonen juttu, että meikäläinen tekee nyt semmosen ostoksen, että meikäläinen ostaa moottorisaha. Ei tässä muu auta. Ostaiskohan
Tällä kertaa modi. Missäs moottorissa? Ostetaan modi moottorissa. Ostetaan stiili. Tommonenkö siellä on siellä? Siellä. Mä otan stiilin tämmönen 660. Nyt on kunnon saha. Kunnon saha pitää olla 660. Noin, mennään. Mennään tänne ojaa puolelle. Se kaatuu aina mun päälläni. Ja se on hyvä tietää aina mihin päin menee itteni. Jos menee tänne puolelle, se tulee mun niskaan. Sehän aina kaatuu. Niska. Kato nyt, se kaatuu just sinne, mikä se pitikin kaatua. Sinne mä se halusinkin kaatua. He heinäpelto. Eikö se on viljapelto sinunkin. No, se mitään haittaa. Siellähän on edestä pois. Nyt mä mahdon puimari menee sitten. Se olikin ovella idea. Jos kaataa itse, se aina kaatuu siihen suuntaan, missä sä itse oot. Sehän tulee päälle. Sehän on tehty semmosiksi. Ai ai, kun hyvä mennä nyt. Ei oo enää puu edes. Jos olis mahtunut pöydä, niin mä tiedän, vaikka osuu vieläkin. Ei osunut enää. Noin, hieno homma. Ei ollu kaatunut toi luukku tonaan. Mitä, mitä viljaa tää oli? Tää on vehnää. Ai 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 ai, kun menee tota. Vielä menee sinne. Oi oi. Vehnää se on. Vehnää se on. Ei nyt tähän. Tääkin ottaa oljet tänne. Pusikko. Ihan sama. Tonne käännetään tuolta. Ei varmaan kerä kukaan sieltä pois. Noin, saadaan se pois sieltä. Vähän kivaa tähän näin. Noin, lähdetään vetämään tästä reunaa. Reunaa, siellä on tuolla toiseen puolella olisi peräkärryt. Mutta se on vähän vaikea, jos on ohrakärryä tai vehnää. Mutta jos saada toinen peräkärry ostettua. Tähän tulee vehnää, tai sitten muihan mä menen myymään ton. Mä meinasinkin, mä käyn tuolta myymälässä, kun mä oon siellä puolella myymässä. Vehnään sieltä pois, niin mä saan rahaa. Sitten vaikka toisen kärryn ostossa. Näitähän voi kai junaakin laittaa, että noita kärryjä, mutta en ole täällä mun raha ostaa. Jaksaa tuota raktakyy, se voi jaksaa vittu paksilla. Tämähän on. Joo, me taitais tehdä nyt siltava, kun näitä tulee tätä viljaa, panastetaan se siihen vähäksi aikaa. Vaihdetaan tota noin, niin tää raktori käydään myymässä nää 11 000 kiloa. Tuonne raisio pois tästä, saadaan tää ohra pois täältä. Sitten voidaan vielä toi toinen raktori tuonne vehnäpelloa tää tästä. Niin ohraa tulee kyllä muualtakin vielä. Paikaa. Tässä on niin läheltää kuitenkin. Noin, me saadaan tänne. Mennään tää viemään pois tänne. Ja joo, tää meni vähän lataukset YouTubeen, vähän 6%. Sitten napsat. Hyvin latasin, mutta sitten vaan kun katkesi, niin se on sitten. Ei kannata olla jatkaa. Sitten kun taas saa yhteyden, kun tietää, että se johtuu maailmalle eikä koneistu. Ilta-Sanomen siinä, että Iltalehti lataan tosta vaan, niin ei se voi sieltä johtua. Jossain YouTuben suunnan, sehän voi olla ulkomaillakin ongelma siellä. Kotimaan verkko toimii, mutta ulkomailla sukellusvene ajanut merikaapeli poikki. Kuusta kattaa, että ajai, että meneekö tää, mites tääs käynyt? Eihän se mahtunut. Ai se pystyi kippaa tosta, vaikka se ottanut kattoa. Kattoa otti. Mahtu menee siinä. Se on niin vähän viljaa, että se pystyy. Sehän on hyvä. 40 tonnia rahaa. Kauppa jo tää päin. 40 tonnia rahaa. Joo, äsken mun tota noin, niin
tuo vehnää sitten uimaa seuraavaksi. Varmisen 17 pelissä nyt ei ole mappeja yhtään, modimappeja, että se täytyy tekee niitä sitten kun löytyy. Sitten kun niitä ilmestyy, niin sitä mukaan 20 mappia, se on aika paljon, että jos on 16, mutta siis 18 muuta mappia, niin kestää aika kauan, kun kaikki paikat on täytetty. Ja semmoisia riittävän hyviä mappeja vielä, ettei ihan semmoisia vaatteita, lakee peltoja, tyhjä, kaikki pitää alustalla kaiken, niin ihan semmoisia, vaan semmoisia vähän niin kuin ne kaksikin sen tapa siellä. Tuo sinne päitemeissä. Suomalaiset ei tarvitse ihan olla samaa tasoa. Ulkomaalaiset vaadin kyllä semmoisia samaa tasoa olevia kuin nää. Ainakin väheiksi, että koko kartta-alue olisi mitään puolittaisin sinne. Ulkomaalaisessa isossa maailmassa niin paljon pitäisi pystyä laatua paremmin mappeista tekemään. Musta kun mä äsken tulin kotiin, joo, sitä mä tulin. Niin jyrkät ojat, ettei pääse ajaa kuin teitä pitkin. Joo, 40 000 olisi rahaa nyt tilipakkoon, jota niin säästää nyt sitten, että jos täytyisi jotain ostaa. Paalaimen vaikka. Kova paalain olisi kiva saada, mutta siihen en tiedä, onko rahaa. 128 000 tää varmisen kolmessa tämmössä. Eikä raktorikatara jaksaa vetää semmoista tuo paalain täällä. Oikee tämmönen Deutsvaari, jaksa tämmönen pikku Deutsi. Se oli täytyy olla semmonen vähän isompi, tehokkaampi raktori sitten. Joo, musta tää on. Mä voin sitten kun mennä kokeilemaan tuota Steamin peliä tuota lataamaan sen jälkeen, jossa et ois etä onnistutte, tai jos se onnistuu se Steamille. Pääsis yhteydet sinne toimis kuitenkin, että se voi tuo lataamisongelma olla, että se ei lataaminen on vaikeuksissa. Sitten taas toi niinku tänne päin siirtäminen on helpompaa. Se on niin päin olla. Tai se välikkuu YouTubes muutenkin, siellä voi olla jonoo. Sitten on viikonloput vähän semmoista. Kaikki on kaikenlaisia maailmaa tapahtuu. Ruuhkaa sitten serverille. Kai niilläkin joku kapasiteettiraja on, että sitten joutuu jonoa sitten odottamaan. Että joskus sieltä on tullut viesti, että joudut odottamaan puoli tuntia tai jotain. Tai tunti. Mä viittis sen takia ollenkaan. Mä laitan pois sitten ennemmin. Mä niin vähän oli ladattu. Se olisi tietysti, jos olisi ollut 99% ladattu, niin sitten olisi eri asia. Oli 6%, niin se oikein kannata. Ennenkin ollut sellaista, että ongelmia. Aika perjantai-ilta, jos on semmoista vähän. Yleensä näin niitä aikaiseen lataa, että yleensä lataa niin viikonloppuisin vasta myöhemmin yöllä. Aika jatkaa netin kuvaamista vaan sitten, että kuvaa nämä videot valmiiksi näin. Sitten katsotaan. Sitten katsotaan mitä näyttää. Menen kuvaa sen F17 Steamissa kanssa. Sitten ne on tässä aikaa pelailee nää ja kuvaa nää sitten. Sitten katsoo mitä on. Tilanne. Näitä on lehmiäkin niin se on tuolla missä. En tiedä mitä tuo toisella tilalla on. Niin se on joku vähän lantala on kuitenkin, kun on tai siilo. En tiedä, siinä on siilo on, mutta ei ole.
41. Mites tässä nyt sitten käy? Mä olen nyt, en olekaan vielä 40 päällä. Mennään tuonne 40 päälle, niin toimiiks tää tää puinti täällä? Onko tää niinku... Pääsen tuon 41 päälle, niin sitten mä kokeilen, että toimiiks tää automaasi. Vai onko tää samanlainen kuin metsätien varrella pellolta? Tää 41 luokka pitää omistaa. Nyt kohta päästään tuohon päälle. Päästäänköhän me siihen päälle. Mä olen vähän reunas vieläkin. En tiedä, ollaanko me vielä reunassa nytkin. Nyt katsoo sitten, että me ollaan tossa ketton 41 alueella. Mulle sopii sitä tietysti silleenkin tää, että mä teen nää videot valmiiksi ja sitten niin lataan YouTubeen näitä sitten, kun pystyy näitä odottamaan tonne jonoon. Ja saatte sitten kyytää jossain vaiheessa saatte nää sinne katseltavaksi sen. Pääasiahan on se, että kuvahtua tulee. Joo, tää on siis varmistettu 15 Goldi Peltola 1, 553 on videon numeroja. Ilmeisesti myös päivä oli 28. päivä lokakuuta, mutta sehän ei varmaan toteudu. Päivällä ei ole aikaa, oli muuta tekemistä tässä. Otetaan se vähäksi aikaa ylös sieltä, se on helpompi kääntyä tähän. Nopeampi kääntyä, laitetaan sitten uudelleen se pois menemään. Joo, tässä saa tulla yksi tankki säiliöllinen tähän nyt. Tää vehnää. Toinen reaktori voisi hakea toisen säiliön tuolta. Olisikohan sitä 15 000 ihan säiliömahtuus, kun se siihen tää vehnä. En mä tiiä. Sitten toisen ison säiliön. Mä otan tosta ton ylös taas ton teemä. Nopeempi kääntää. Käsityönä joutuu tekemään tätä nyt tässä näin. Mä en mitään, tää voimuri on niin leveä, päätä saa kääntää. Oi joo, tämmöstä se on, kun alkaa sieltä sisältä kattelee, niin tämmöstä se sitten on se puiminen. Tommosta puiminen, kun kattelee sisään, mitä menee. Meni jo vähän ohi. Joo, ei oo hyvä katsoa sieltä. Eikö? Vilkkuus toi valo vai? Taas se taas sieltä ylös. Se kela pysäytetään ja sitten taas toiseen suuntaan. Joo, se tulee täyteen, mitäs nyt tehdään. Mennään tonne päin. Pois siitä, kun se täytyy jännä laittaa. Se ei ihan kohdalle ollut, kun oli laittaa. Jännä laitetaan se vilja tonne, niin se täytyy odotella se, että mahtuu ihan tohon kärryyn kaikki.
Toinen kärry saisi kyllä olla, että joka laittaisi ohora. Ohoralle oma kärry tässä ostaa. Ja raha olisi kyllä ostaa toinen tämmönen kärry. Saisi vielä vehnälle, että ohoralle omat kärryt se ostaa. Ja sitten ostaa joku toisen merkkisen siihen, ettei mene sekaisin nää kärryt. Se olisi ihan hyvä. $40,000. Tai sitten voisi tietysti miettiä, että mitä tekisi, että ostaako modikärry vai 35 tonnia. Justiin saisi toisen samanlaisen. Onko siellä modikärryys minkälaisia? Minkälaisia isoja kärryjä siellä on? Hetkinen. Mikäs toi on? 33 tonnia onhan niin korkea, ettei täällä toi. Sitten olisi tämmönen. 19,5 tonnia. Tää on maasiitokärry. Maasiitokärry. Sitten jos teet toi, se olisi 85,000 vahtaa sinne. Joo, taisikohan sen... Kyllä se maasiitokärrykin voisi olla ihan... riittävät. No, täällä vähän se oli jo korallisesti iso. Taisiko ajatella sen vihreän maan sitten. Mä ostan semmosen 140 heppaa raktoriteho vaati. Joo, mä otan tommosen vihreän maan siitä käy, vaikka siihen vihreän. Siihen. Ohran puin. Tarvin ton, mä sinne siellä Steamissa pelaan, siellä mä tarvin nettiyhteyden, että siellä ei samaan aikaan voi lataa. Mä voisin tietysti tehdä niin, että mä teen sen Steamissa nää F17 pelit niin tänä yönä jo tästä. Katsotaan nyt, kun jaksaa pelaa, niin siihen että jaksaa laittaa latauksia sitten näitä tästä sitten. Teamissa tähän lataamista. Katsotaan, kuinka tuo yhteydet toimii. Tai sinne. Sinne sitä 17. Ja uusia modeja mulla siellä. Ja sen samalla niitä testaan. Ja sitten sen jälkeen, kun saan ne tehtyä, niin sittenhän on aikaa latailla. Muita pelejä. Tai vähän tietysti aina näistä yhteyksistä tulee koskaan. Koska näistä tulee, ne tulee sitten varmaan enemmän, jos on jotain ongelma. No niin, pannaan ne vielä sinne. Tää tää pelko on puitu. Seuraava sitten jamaa. Vehnää oli tossa vielä ja sitten mulla on se kärry siellä, se yksi kärry. Mä täytyy toiseen raktoriin mennä sinne, mulla on tuo toinen raktori. Mä voin ottaa kolmaskin raktori vielä tuolla. Mihinkähän mä sitten menisin? Nää on varmaan
Tää oli vehnää, mut noi pellot on tuolla. Ohoraa. Ai, nyt mä olen ojas. Mitä tää pääsee pois? Jaksaaks vetää? On jaksaa. Onhan se lehmätarha. Onhan tuo lehmänavetta. Vau, siellä on lehmänavetta. Mistä mä pääsen tonne pellolle? Mitäs mä ajattelen tosta ympäri? Miten mä pääsen tonne pellolle? Pääseekö tästä kattomaan? Ympäri tuot jostain takaa. Mä en tiedä. Ja mä lähden vaikka tonne tielle. Mä vaikka tonne päin ja katsotaan mistä löytyy. Ei olla ympäriinsä. Oli ihan siellä hieman aina. Ei täytyy ympäriinsä. Toi oli siis. Jos sieltä löytyy jossain tien, niin tehdään sitten sieltä. Mä teen siis tohon peloon. Pääseekö tää peloon? Pääseekö täältä peloon? Täällä on peltoja, mutta pääseekö täältä nyt viljaa peloon? Tää on muu. Tästä on kappas. En tiiä. Tässä on tää. Meneis tää se sora. Tuollahan menee. Meneis tuolla tie. Tää on pelu. Sitä ladon vierestä menee joku tie. Pääseekö sen ladon viereen täppäin? Heitä pääse sinne. Se tulee jostain tuossa. Tää sora teiltä. Tuo joku tie. En tiiä. Täytyy vaan jatkaa matkaa ja ihmetellä. En tiiä. Olihan se lehmiä. Tuo metsää. Tuo varmaan tuo talon vierestä. Siellä on jotain metsikkö. Tää saa kaataa. Tää on vaikka mitä tää. Peltoa. Ei. Nyt ollaan tässä kohta ojasta. Uimurin kanssa tulee hurjasteltua, ei vaikea ajettava. Hän kuin korpela sajaisi. Älä puto sinne, ojaa, en mä halua. Kallis puimuri. Raha ostaa näitä toista, että on vielä jonkun, jolla on pikkupuimuri jatkamaan. Putoppi mitkään. 7000 maksoin tästä. No niin, sitten se soi tietysti kello ilmoittaakseen, että meidän aika on loppu ja nyt yritetään löytää vielä pelto tässä viimeisellä työnämme. Jää kyllä varmaan seuraavaan kertaan sitten. Mä vielä, niin mullahan on se peväkäyty. Mennään tänne. En tiedä, onko tää oikein tie, mutta mä jätän nyt tänne kuitenkin. Vessihelle tulee nukahtamilla. Mennään kattoo, onko se täällä se pelto. Mistä pääsee sinne? Vähän vaikuttaa siltä. Uimaa noita viljoja. Tuollakin jotain peltoa. Eiks tästä vai pitäis mun tota... Saamme josta heinäpelloa käydä kääntämästä, niin sitten rakkaa se heinäpelloa tän pöyrän ja panna se heinäpelloa sitten pöytä kiinni. Jos vieras on tuolla oikea puolella heinäpelto. Mä on kyllä puita, että mä en täys saada tota pöyrän kanssa päästä kun puu kaatamaan pois sieltä heinäpelloa. Mun täytyy varmaan... Pääseekö täältä tonne pellolla? Pääseekö? Vai eikö pääse? Ei vitsi. Ei voi olla totta. Mä päällä voi oikein vaan. Ei voi olla
En pääse tästä, se on jo. Ei hitsi, nyt mä olen puimuri. Mä oon puimuri jumis. Ei hitsi, tää puimuri. Tää on jumis nyt, mä oon jäänyt ansaa. Siellä pääsen pois täältä. Nythän tää vasta vaikeeks vei. Älä nyt sinne ojaa puto. Miten mä pääsen pois täältä puimurilla? Ei vittu. Et me sinne ojaa. Tää puimuri on ihan solmus. Täntyykö tää? Mene vaan ihan sama mihin se terä menee. Mä oon ympäri tässä. Aika paljon tuo antaa periks toi. Käänty. Oho. Pääsin ympäri, täältä oli kyllä väärä reitti. Väärä reitti tuli. Joo, täällä paikka. Jätetään tähän ja ihmetellään seuraavaa kerran, miten tuonne viljapellolle päästään. Eksyttiin. Ei ollut täältä reitti. Mutta jätetään näihin kuviin, jatketaan tästä seuraavaa kerran 5 viikon päästä, että mihin sitten mennään. Että tuskin tätä sen jälkeen pelaan, että nyt tässä välillä. Joo, tää oli Peltola 1, varmissa 15 koodia ja 553 videoja. Menen nyt tässä, yritän lataa, alkaa pelaa tuota varmissa 17 peliä sitten, kun ei kerran kun tässä nyt muuten latausohjelmat on päällä, niin vaihdan ton nettiyhdet tonne Steamiin tässä ja otan sitä ja sieltä tekee videota sitten jälleen Godstest Valley 2 osan ja sitten Sosnova 2 ja siellä olisi modeisosa raosta ja sinne siirrytään sitten ja laitan nämä YouTubeen sitten, kun yhteydet taas toimivat normaalisti sinne päin. Joo, tämä oli Pelto 1 ja minä olen Massika 61 ja toivottavasti uskon, että olette viihtyneet tämän mielenkiintoisen Pelto 1 videoni parissa, jossa on ollut kaikenlaisia eksymisiä. Joo, jatketaan tästä 5 viikon päästä ja tässä paljon välillä on varmistuu 15 ja 17 videoita tässä välillä ennen kuin seuraavan kerran olemme täällä. Joka tapauksessa. Kiitos seurasta ja näkemiin!